Nyt kun pääjohtaja on paikalla, niin uskalletaan ruveta aloittelemaan, vai mitä Johanna? Hyvä. Eli Kari Korhonen, ole hyvä. Voit tulla aloittamaan oman osuutesi. No niin, hyvää aamupäivää minunkin puolesta kaikille. Ja tässä minun esityksessäni käyn läpi valtakunnan metsien inventoinnin uudet tulokset ja vähän näitä metsien käyttömahdollisuuksia 2040-luvulle saakka. Ja tämä esitys pohjautuu tämmöiseen otospohjaiseen metsien seurantajärjestelmään nimeltä valtakunnan metsien inventointi, jota Suomessa on tehty 1920-luvulta lähtien. Ja nyt viimeiset 15 vuotta tämä inventointikierto on aina 5 vuotta, eli 5 vuoden kierrolla mitataan koko maasta otoskoealat, ja kun niitä mitataan joka vuosi koko maasta, niin näitä tuloksia voidaan laskea uudestaan aina vuosittain esimerkiksi Suomen kasvihuonekaasuinventaarion tarpeisiin. Tämä inventoinnin taustalla on iso joukko. Tässä näkyy tämä tutkijaryhmä, jotka ovat eri vaiheissa inventointia käsittelemässä, jalostamassa aineistoa ja näitä hakkuumahdollisuuslaskelmia, jotka tehdään tämän inventointiaineiston pohjalta, niin ne on sitten tässä avauskalvolla näkyvät Olli Salminen, Hannu Hirvelä ja Kari Härkönen käytännössä tekemässä. Tämän inventoinnin koealajoukolle osuneet koealajoukon mukaan, että miten ne on jakautunut eri maankäyttöluokkiin ja niistä lasketut pinta-alat, niin kertoo sen, että Suomen maapinta-alasta 86% on metsätalousmaata. Ja tämä metsätalousmaa pitää sisällään tuon metsämaan, kitumaan ja joutomaan, josta metsämaa on sitä sellaista maata, joka kasvaa vähintään kuutiometrin hehtaarilla vuodessa normaali puulajilla ja normaali kiertoajalla. Maata, jossa metsätalous käytännössä pystyy toimimaan, jos ei ole muuta rajoitteita sillä maankäytöllä. Tästä metsätalousmaasta on kuitenkin puuntuotannon ulkopuolella 19%. Ja sitten jos tarkastellaan metsämaata, jossa se puuntuottokyky oli vähintään se kuutiometri hehtaarilla vuodessa, niin siitä puuntuotannon ulkopuolella on säädösperusteisesti 9% ja rajoitetusti puuntuotanto on käytettävissä on 5%. Ja tuo kartta tuossa oikealla puolella, niin joka havainnollistaa noilla punaisilla väreillä näitä erilaisia suojelualueita Suomessa, niin kartta on mukana tässä muistuttamassa vaan siitä, että tämä suojelualue, puuntuotannon ulkopuoliset alueet, niin eivät suinkaan ole Suomessa jakaantuneet tasaisesti. Etelä-Suomen, eli kun tilastoissa puhutaan Etelä-Suomesta, niin tarkoitetaan Oulu-Kajaani-linjan eteläpuolta, niin Etelä-Suomen metsämaasta suojelun osuus on noin 4%. Inventoinnin päätuloksia on tämä puuston määrä. Se ei ole ainoa tulos, mutta yksi niitä päätuloksia. Ja tuttu kehityskäyrä siitä ensimmäisestä inventoinnista lähtien on tämän näköinen, että sieltä 70-luvulta saakka inventoinnin mukaan puuston määrä on kasvanut. On kasvanut myös nyt tässä tämän viimeisen tuloksen mukaan, pyöristyy 2,5 miljardiin kuutiometriin puuston kokonaismäärä tällä hetkellä. Ja edelliseen inventointiin PM11 verrattuna niin puuston lisäys eli on ollut 117 miljoonaa kuutiometriä. Eli 5 vuotta sitten puuston kokonaismäärä oli tuon 117 miljoonaa kuutiometriä vähemmän. Puuston kasvu on nytten tässä inventoinnissa tai näissä tuloksissa, joita nyt esittelen, niin on nyt aiemmista inventoinnista poiketen laskettu pysyvien koealojen avulla, eli koealoja, jotka on mitattu edellisessä inventoinnissa ja nyt mitattu uudestaan, niin näiden erotuksena lasketun kasvuprosentin avulla, niin näin laskien puuston kasvun arvioksi saadaan 107 miljoonaa kuutiometriä vuodessa. Ja tämä on 1,5 miljoonaa kuutiometriä enemmän kuin VM11 mitattu puuston kasvu, mutta
Vuosi sitten me julkistimme tällaisen kasvuarvion kuin 110 miljoonaa kuutiometriä. Siihen verrattuna puuston kasvu on nyt näyttää selkeästi pienentyneen, mutta suurin valtaosin tämä pienentyminen johtuu siitä, että me päätimme vaihtaa tämän kasvun laskentamenetelmän näihin pysyviin koealoihin perustuvaksi menetelmäksi. Ja jos me laskettaisiin samalla tavalla nämä kasvutulokset kuin aiemminkin, niin kasvutulos olisi käytännössä sama kuin viime syksynä julkistettu. Se syy, miksi me vaihdettiin tämä kasvun laskentamenetelmä, oli se, että meiltä on vähän aikaa, pari inventointikierrosta häirinnyt se, että jos me aina lisätään inventointitulokseen puuston kasvu, vähennetään hakkuut ja katsotaan se seuraavan inventoinnin tulos, niin se tase ei oikein täsmää. Eli jossakin kohdassa nämä tuloksissa näyttäisi olevan pientä poikkeamaa, ja tämä pysyvien koealojen kasvu 107 miljoonaa kuutiometriä nytten näyttää uskottavammalta siinä suhteessa, että tällä saadaan tämä tase paremmin täsmäämään. Eli tämä on se kasvuluku, johon me itse tällä hetkellä uskomme. Puuston kasvuhan riippuu suurelta osin siitä, että mikä on metsien ikärakenne, mikä on puiden ikärakenne, miten täyspuustoisia metsät ovat. Näillä tekijöillä, näiden tekijöiden paranemisella selittyy suuri valtaosa siitä kasvun lisäyksestä, mikä Suomen metsissä on nähty viime vuosikymmeninä. Mutta sitten myös sääolot, ilmastoolot, ympäristötekijät vaikuttavat yksittäisen puun kasvuun. Ja näissä niin sanotussa kasvuindekseissä, mitä näissä kuvissa tarkastellaan, niin on vuotuiset kasvuindekset männylle ja kuuselle Pohjois-Suomella, Pohjois-Suomessa oranssilla värillä ja sinisellä värillä Etelä-Suomessa. Nämä puittaiset kasvuindeksit niin ovat sellaisia indeksilukuja, joista siinä puuston kasvusta on yritetty selittää nämä puun koosta, puun iästä, kasvupaikasta, puuston tiheydestä johtuvat muutokset, ja sitten se selittämättä jäänyt luku kuvaa sitä, mikä on kyseisenä vuonna ollut tämä keskimääräisestä kasvusta poikkeama näillä männyllä ja kuusella. Ja nyt tässä kasvujaksolla, mitä tässä VM 12 raportoidaan, niin tämä kasvuindeksi on ollut Pohjois-Suomessa sekä männyllä että kuusella keskimääräisellä tasolla, mutta Etelä-Suomessa niin on männyn osalta ollut hieman keskimääräistä korkeammalla tasolla, ja kuusella niin Etelä-Suomessa selkeästi keskimääräistä korkeammalla tasolla tämä puuston puiden kasvu, joka johtuu ilmasto- ja ympäristötekijöistä. Kasvua, jos verrataan poistumaan, eli poistuma tarkoittaa hakkuissa poistuvaa puustoa, metsiin jäävää hakkuutähdettä ja luontaisesti metsiin kuolevaa puustoa, niin tämä kehityskuva kertoo sen saman asian, mikä se puuston kokonaismäärän kehityskuva, eli kun 60-luvun lopusta 70-luvulta lähtien poistuma on ollut kasvua pienempi, niin puuston määrä on lisääntynyt. Ja esimerkiksi 2017, kun oli tähän asti suurimmat hakkuut kuutiomäärältään, niin nämä olivat kuitenkin edelleen vain 81% puuston kasvusta. Tällainen kasvun ja poistuman vertailu niin ei kovinkaan paljon kerro esimerkiksi metsien käytön kestävyydestä, koska se riippuu hyvin paljon metsien ikärakenteesta, että kuinka paljon sitä kasvusta voidaan edes puutuotannollisesti kestävästi ottaa talteen. Nuorissa metsissä ei voida hakata kasvun vertaa, ja varttuneissa metsissä on puutuotannollisesti järkevää hakata enemmän kuin metsä yksittäisenä vuonna kasvaa. Vähän analyyttisemmin tätä näitä hakkuumahdollisuuksia, kun tuolla kasvu- ja poistuvan vertailulla, niin Luonnonvarakeskus tekee näissä hakkuumahdollisuusanalyyseissa Mela-ohjelmistolla. Tässä on siitä havainnollistus, jonka professori Tuula Pakkalen esitteli metsäpäivillä viime vuonna. Eli tässä menetelmässä niin näille inventoinnin koealoille simuloidaan kasvua malleilla, kasvumallien avulla 50 vuotta eteenpäin.
tehdään niille koealoille erilaisia hakkuutoimenpiteitä, simuloidaan siinä kasvatuksen yhteydessä ja sitten asetetaan sinne laskelmalle jokin tavoite, esimerkiksi sellainen tavoite, että metsistä saatavat hakkuutulot, nettotulot maksimoituvat ja sitten ne nettotulot eivät tulevaisuudessa vähene, vaan ne pysyvät vähintään tasaisena tai kasvavat ja rajoituksia, erilaisia rajoituksia muun muassa siitä, että noudatetaan hyviä metsähoitosuosituksia ja suojelualueilla puustoa ei käsitellä. Tämä laskelma, jonka tässä kuvasin, niin on tämä niin sanottu suurin kestävä hakkuumahdollisuuslaskelma, joka lukee tekee aina jokaisen inventoinnin yhteydessä. Se on vain yksi näistä vaihtoehdoista, mutta sen vaihtoehtolaskelman aion tässä käydä läpi. Lukee tekee myös sellaisia laskelmia, joissa otetaan mukaan vaikkapa ilmaston liittyviä tavoitteita, metsien hiilensidontaan liittyviä tavoitteita. Niistä kuulette iltapäivällä enemmän Aleksi Lehtosen esittelemänä. Mutta tämän suurimman kestävän, puuntuotannollisesti suurimman kestävän hakkuumahdollisuusarvio nyt tällä uusimmalla inventointiaineistolla niin lähimmälle 10-vuotiskaudelle on 84 miljoonaa kuutiometriä runkopuuta koskien energiapuuksi käytettävää runkopuuta ja ainespuuta, tukkipuuta, kuitupuuta. Ja tässä kuvassa on tämä hakkuukertymä vuodesta 2004 lähtien kuitupuulle, tukkipuulle, energiapuulle tilastoihin perustuen. Ja nuo kolme viimeistä tolppaa, kolme oikeanpuoleisinta tolppaa ovat sitten näitä suurimman kestävän hakkuumahdollisuuden arvioita kolmelle seuraavalle vuosikymmenelle. Ja tulos tosiaan, että 84 miljoonaa kuutiometriä olisi tämä lähimmän 10-vuotiskauden kestävä hakkuumahdollisuus, ja sitten seuraavilla vuosikymmenillä mahdollisuus nousisi yli 90 miljoonan kuutiometrin vuodessa. Alueellinen tarkastelu siitä, miten eri puolilla Suomea nämä hakkuumahdollisuudet ovat olleet käytössä tuossa viimeisenä kolmena vuonna 2015-2017 tilastojen mukaan. Miksi juuri nämä vuodet? Sen takia, että hakkuutilastot ovat saatavilla maakunnittain juuri näille kolmelle vuodelle, sitä aiemmille vuodelle näitä maakunnittaisia tilastoja ei ole saatavilla. Ja näistä viimeisestä kolmesta vuodesta kaksi ovat olleet hakkuiden suhteen ennätyksellisen korkeita, ja myös tuo 2015 oli varsin korkea hakkuiden tasolta. Näissä luvuissa, mitkä tuossa kartalla on, niin tuo ylempi luku, musta luku, on aina tämän alueen lähimmän vuosikymmenen kestävä hakkuumahdollisuus, ja alempi lukeen oranssi luku on sitten se seuraavan vuosikymmenen suurin kestävä hakkuumahdollisuus lisäys verrattuna näihin toteutuneisiin hakkuisiin. Ja kuten tässä nyt jonkun aikaa on ollut tiedossa, niin tuolla kaakkoisessa Suomessa, Etelä-Savossa, Keski-Suomessa, Päijät-Hämeessä viime vuosien hakkuut ovat olleet siellä suurimman kestävän hakkuumahdollisuuden mukaisia. Ja myös tämän uuden laskelman mukaan käytännössä 0,2 miljoonaa kuutiometriä olisi se lisäysmahdollisuus tähän viime vuosien käyttöön, mutta sitten seuraavalla vuosikymmenellä myös tällä alueella lisäysmahdollisuutta onkin sitten tuo lähes 3 miljoonaa kuutiometriä vuodessa. Jos Suomessa metsiä käsiteltäisiin tämän suurimman kestävän arvion mukaisesti, niin puuston kokonaismäärä kehittyisi tämän kuvan mukaisesti. Jostakin syystä tuossa kuvassa nyt on tuohon version hävinnyt pikkasen tuo, että tuolta 2015 vuodesta lähtien pitäisi olla katkoviivaa, eli se on sitä ennustettua tai skenaarion mukaista kehitystä, josta on noiden hakkuiden mukaan mentäisiin. Puuston määrä, kokonaismäärä vuoteen 2045 menisi tällaisella hakkuuskenaariolla niin
se nousisi tuonne 2,7 miljardin kuutiometriin. Eli 30 vuodessa noin kahden vuoden kasvu jäisi metsiin lisäämään puustoa. Luonnonvarakeskus tekee myös laskelmia siitä, että mitä nämä eritasoiset hakkuut tulevaisuudessa voivat aiheuttaa metsien monimuotoisuudelle. Näistä laskelmista näitä tehdään yhdessä Suomen ympäristökeskuksen kanssa ja näitä laskelmia on toivottavasti julkaistavissa sitten ensi vuonna. Laskelmien taustalla on oletus siitä, että metsät hoidetaan, nuoret metsät, metsän uudistaminen hoidetaan hyvin. Ja tässä on aikasarjakuva siitä, että mikä on toisaalta taimikoiden ja nuorten kasvatusmetsien tila ollut tässä 2000-luvulla. Eli tuo tolpan korkeus kertoo aina hyvin metsänhoidolliselta tilaltaan hyvien ja tyydyttävien taimikoiden tai nuorten kasvatusmetsien osuuden näiden kehitysluokkien pinta-alasta. Ja aika tasaista kehitystä on, nämä on liukuvia keskiarvoja aina tuossa nämä viimeiset tolpat, ne kovin jyrkät muutokset eivät olekaan mahdollisia, mutta sellaista heikkoa signaalia näkyy siitä, että tämä hyvien ja tyydyttävien osuus on nousemassa sekä taimikoissa että nuorissa kasvatusmetsissä. Ja vähän selkeämmin sitten tämä positiivinen kehitys tästä metsähoidollisesta tilasta niin näkyy tässä kuvassa, jossa tarkastellaan, mikä on näiden niin sanottujen taimikonhoito- ja ensiharvennusrästien pinta-ala. Ja tässä kuvassa olen hyödyntänyt sitä mahdollisuutta, että me kerätään inventoinnissa koko maasta joka vuosi aineistoa, niin voi laskea myös vuosittaisia tuloksia. Ja tässä nämä kolme viimeistä tolppaa kuvaavat, ne näyttävät siltä, että erityisesti nuo ensiharvennusrästit ovat nyt vihdoin purkaantumassa, eli niitä metsiä, joissa ensiharvennus on jo myöhässä, niin niiden määrä on kääntynyt laskuun, ja se epäilemättä on kytköksessä siihen, että puun kysyntätilanne on hyvä, ja sitten niiden hyvin kannattavien myöhempien kasvatushakkuiden ja uudistushakkuiden ohessa tehdään myös näitä heikommin kannattavia ensiharvennushakkuita. Täällä puhuttiin paljon noista tuhoista edellisessä sessiossa ja myös valtakunnan metsien inventoinnissa tehdään tuhohavaintoja. Noiden hakkuumahdollisuuslaskelmien taustalla on oletukset siitä, että metsissä ei esiinny sellaisia laajamittaisia tuhoja, jotka romahduttaisivat nämä hakkuumahdollisuudet hetkellisesti tai aiheuttaisivat niissä suuria muutoksia. Tämä kartta kertoo lumituhotilanteesta. Vasemmanpuoleinen kuva havainnot tältä kesältä. Nyt meillä maastomittaukset ovat vielä vähän kesken, vaikka kesä meni jo jonkin aikaa sitten, mutta maastotyöt tänä vuonna vielä vähän aikaa jatkuu. Ja oikeanpuoleinen kuva on tuosta viime 2017 kenttäkauden koealoilta. Ja nämä lumituhot, mitä tapahtui viime talvena, niin ovat kyllä näkyvissä tuolla Pohjois-Karjalan pohjoisosissa Kainuussa aika selkeästi lisääntyneenä, vaikka maastokauteen mennessä niin niitä lähes kenttä kaikkia tuhoja ei ole korjattu, ja toki ne meidän koealoilla merkataan tuhoiksi, jos ne pystytään havaitsemaan, vaikka se tuhopuita olisi poistettukin. Lumituhot ovat yleisin tunnistettu tuhoaiheuttaja tässä inventoinnin aineistossa. Toisen esimerkin näistä tuhoista poimin. Versosurmatuhot, näiden lukumäärä. Nyt muutama vuosi on ollut versosurmaepidemiaa Suomessa ja Itä-Suomessa näyttää siltä, että tuon vasemmanpuoleisen kartan mukaan, että tämä epidemia on hieman hellittämässä, mutta sen sijaan Länsi-Suomessa niin tällaista myönteistä kehitystä ei meidän tuloksissa vielä näy. Lisätietoja löytyy
tässä näkyvissä web-osoitteessa, eli meidän web-sivuilla meillä on tulospalvelussa nuo hakkuumahdollisuuslaskelmat Luken tilastopalvelussa, ja sitten yli huomenna on tulossa Luken metsäsektorin suhdannekatsaus, jossa kuullaan ehkä arvioita siitä, että miten pitkään tämä hyvä puun kysyntätilanne tulee jatkumaan. Kiitoksia. Kiitoksia, ja seuraavana lavalle astelee sitten Harri Hänninen, ole hyvä. Hyvä metsäväki, toisin kuin kollegoilla, minulla ei ole esittää teille uusia tutkimustuloksia. Sen sijaan me kerron teille valmisteilla olevasta Metsänomistaja 2020 tutkimuksesta, johon te voitte vielä vaikuttaa. Miksi metsänomistajia ylipäänsä on tarpeen tutkia? Siihen on kolme syytä. He omistavat metsämaasta 60%, puuston kasvusta 70% ja myyvät teollisuuden tarvitsemasta kotimaista puusta 80%. Tuo kaikki jakautuu 350 metsätilalle ja 600 000 metsänomistajalle. He tekevät vuosittain 100 000 puukauppapäätöstä ja satoja tuhansia luonnonhoidon ja metsien hoidon päätöstä. Me tunnemme hyvin metsät, me tunnemme paljon huonommin metsänomistajat. Metsänomistajat kuitenkin muuttuvat jopa nopeammin kuin metsät. Ikääntyminen on ollut vallitseva trendi viime aikoina. Vuonna 1990 metsänomistajien keski-ikä oli 54 vuotta, vuonna 2009 se oli 60 vuotta ja 55% noista metsänomistajista oli yli 60-vuotiaita. Nyt kun me katsotaan väestötilastoja, niin näyttää siltä, että tuo ikääntyminen vain jatkuu. Yli 20-vuotiaiden kansalaisten keski-ikä on vajassa 10 vuodessa lisääntynyt 1,1 vuodella, ja yli 60-vuotiaiden kansalaisten osuus 18%. Toisaalta metsänomistajissa on yllättävän paljon 20% suuriin ikäluokkiin vuosina 1945-50 syntyneitä. Heitä on 2 kertaa enemmän kuin koko väestöstä. Ja nyt viimeisen vajan 10 vuoden aikana suuriin ikäluokkiin kuuluvista on kuollut noin 10%, mikä tietysti leikkaa metsänomistajien keski-iän kehitystä jonkun verran. Toinen iso tekijä, joka vaikuttaa tuohon metsänomistukseen, on se, että metsät siirtyvät tyypillisesti suvun sisällä, joko perintöinä, lahjoina, ostoina vanhemmilta tai sukulaisilta. 85% metsänomistajista on saanut metsänsä näin. Vain 15% metsänomistajista on saanut metsänsä tai ostanut sen vapailta markkinoilta. Nyt kuitenkin kauppahintatilaston luvut viimeiseltä 10 vuodelta kertovat, että näiden edustavien metsätilakauppojen osuus on lisääntynyt noin 60%, ja niissä vaihdettu metsäpinta-ala on 2-kertaistunut. Tämä saattaa viitata siihen, että tämä metsien sukutilan luonne on jotenkin murtumassa, ja metsästä on tulossa samalla tavalla kauppatavaraa kuin muustakin omaisuudesta. No, metsänomistajatutkimuksen tekee tärkeäksi tässä ajankohdassa myös se, että viimeisen 10 vuoden aikana, 2010-luvulta alkaen, tämä metsänomistajien toimintaympäristö on muuttunut hurjasti. Se on muuttunut enemmän kuin koko sataan edelliseen vuoteen. Tuossa on pitkä lista noita asioita, mä en käy niitä läpi. Sen sijaan kehotan teitä katsomaan tätä kuvaparia, joka kertoo niistä ristiriitaisista odotuksista, joita tämän päivän metsänomistajaan kohdistuu. Toisaalta hänen odotetaan, että hän ylläpitää metsien hiilivarastoa ja tarjoaa jokamiehelle mahdollisuuksia samoilla metsissä. Toisaalta hänen pitäisi myydä puuta teollisuuden raaka-aineeksi.
Tämä metsänomistaja 2020 tutkimuksella on useita tavoitteita. Tärkeimpänä tietysti se, että miten tämä metsänomistusrakenne on muuttunut ja miten sen ennakoidaan muuttuvan, miten metsänomistajien tavoitteet ovat muuttuneet ja miten tämä kaikki vaikuttaa metsien hoitoon, puukauppaan, miten se vaikuttaa metsien käsittelyyn ja käytön hyväksyttävyyteen ja toisaalta sitten, miten se vaikuttaa palvelutarpeisiin, erityisesti näihin digitaalisiin palveluihin ja miten metsänomistajat niitä käyttävät. Ja sitten lopulta se, että mitä kaikkia vaikutuksia tällä on metsäammattilaisten työhön. Yksi erittäin mielenkiintoinen kysymys on nämä syntyperäiset kaupunkilaiset, jotka on kivierämaassa varttuneet. Miten heidän käyttäytymisensä poikkeaa ja asenteensa poikkeavat suhteessa maaseudulla syntyneisiin metsänomistajiin? Metsänhoito. Tilastosta puuttuu tällä hetkellä tieto siitä, että paljonko metsänomistajat tekevät omatoimisesti metsänhoitotöitä. Maa- ja metsätalousministeriö on toivonut, että me tämän tutkimuksen yhteydessä selvitettäisiin tämä omatoimisen työn osuus, mikä tietysti merkitsee sitä, että meidän pitää saada alueellisesti edustavia tuloksia, eli otoksen pitää olla vähän suurempi. Mutta me yritetään kuitenkin tehdä näin. Iso kysymys on myös se, minkälainen rooli metsänomistajilla on ekosysteemipalvelujen tuottajana ja millaiseksi he itse sen kokevat. Ja sitten viimeisenä vielä, että kuinka suuri osa metsänomistajista toimii yritysmäisesti, kuten metsästrategiassa edellytetään, että näiden yritysmäisesti toimivien metsänomistajien osuus kasvaisi. Tämä tutkimus on konsortio. Meitä on tässä niin kuin Helsingin yliopisto, joka vetää. Sitten on Luonnonvarakeskus, Pellervon taloustutkimus ja Työtehoseura. Tälle vuodelle me on saatu rahoitusta Suomen metsäsäätiöltä ja Metsämiesten säätiöltä, josta kiitokset. Ja ensi vuodelle on luvassa maa- ja metsätalousministeriöltäkin rahaa. Ja viestinnästä meitä avustaa Pohjoisranta, viestintoimisto Pohjoisranta. Tässä tutkimuksessa tullaan hyödyntämään laaja-alaisesti erilaisia rekistereitä, Suomen metsäkeskuksen tietojärjestelmää, väestörekisteriä ja verohallinnon rekisteriä, joista kerätään tietoja metsänomistajista. Metsäkeskuksen tietojärjestelmästä me saadaan tiedot metsänkäyttöilmoituksista, julkisen tuen käytöstä ja metsävaroista, suojelusopimuksista myös. Ja sitten meidän täytyy tehdä postikysely, koska täällä pään sisällä olevia tietoja me ei muuten saada selville. Ja postikysely sen takia, että metsänomistajista ei ole näitä, meillä ei ole tiedossa muuta kuin kolmas osalle tämmöinen sähköpostiosoite. Ja lopulta meillä on valmis aineisto, monipuolisempi kuin koskaan aiemmin. Me koetetaan tuottaa tiedot 7 puunhinta-alueelle ja koska tuon otoksen täytyy olla edustava alueittain, niin se merkitsee aika isoa otoskokoa, kaiken kaikkiaan noin 16 000. Ja me odotetaan, että noin 5 000 vastausta saadaan, koska joka kolmas metsänomistaja vastaa tuohon kyselyyn. Kustannusarvio on aika suuri, mutta se on kuitenkin vain 18 euroa per havainto. Ja tuossa näkyy aikataulu. Meillä on 24.10. sidosryhmätyöpaja, johon me on kutsuttu edustajia auttamaan meitä lomakkeen valmistelussa. Ja tuo kysely on tarkoitus toteuttaa helmi-maaliskuussa. Ja alustavia tuloksia saadaan marras-joulukuussa, jos kaikki hyvin menee. Ja lopullinen raportti 2020, jonka jälkeen me ryhdytään tekemään tieteellisiä raportteja. Kiitoksia. Kiitoksia Harrille ja sitten ääneen. Ole hyvä, Mikko. Ja tämän jälkeen otetaan taas yleisökysymyksiä. Meillä oli siellä yksi kysymys jo valmiina edelliseltä kierrokselta, niin aloitetaan sitten sieltä. Joo, hyvää puolta päivää yleisö täällä ja striimien ääressä. Minä olen tosiaan Mikko Tiirola ja olen MTK:n metsävaltuuskunnan puheenjohtaja. Isännöin Petäjävedellä
sukutilaa, jossa metsätaloutta on harjoitettu varmasti reilusti yli 200 vuotta periaatteella. Pyritään jättämään tila aina seuraavalle sukupolvelle paremmassa kunnossa, kun on itse saatu. Omalta osalta se toivottavasti on vasta puolessa välissä. Tämän päivän teema on metsäomistajalle äärimmäisen tärkeä. Ja se, mitä ylijohtaja Johanna Puchert sanoi avauksessa, että metsät ovat suuri mahdollisuus, on varmasti myöskin suomalaisille metsäomistajille tärkeä viesti. Tänä aamuna, kun avasin Suomen suurimman sanomalehden tai kun eilettäin katsoin Ylen uutisten ilmastonmuutosuutisten kuvitusta, niin ei tullut ihan sama viesti mieleen. Ei ollut Hesarin aamun kuvassa öljyjalostamoita tai Helsingin kivihiilikasoja, vaan avohakkuuala. Ja myöskin Ylen TV-uutisissa puun korjuuta avohakkuualalta näytettiin ilmastonmuutosuutisen vastauksena. Toivottavasti tämä seminaari, nämä keskustelut tuovat viestiä myöskin yhteiskunnalliseen keskusteluun, että metsätalous on ja metsien käyttö voi olla myös suuri mahdollisuus tälle suurimmalle globaalille haasteelle. Ehkä päivän kovin uutinen ainakin itselle oli se, että valtakunnan metsien inventointitulosten mukaan metsävarojen kasvu on kovin kasvu on taittumassa. Eli koko minun iän eli 50 vuotta metsät ovat kasvaneet lähes lineaarisesti. Metsäsektorilla on valtavan ja metsän omistajilla valtava näyttö ilmastotyöstä viimeisen 50 vuoden aikana. Metsien puuvarasto, eli hiilivarasto, on kasvanut miljardilla kuutiometrillä minun elinaikana, ja metsien kasvu on lähes tuplaantunut. Mutta nyt näyttää siltä, että metsien kasvun lisäys, joka tarkoittaa sitä, että hiilinielun vahvistamisessa on meillä jatkossa enemmän työtä kuin mitä takavuosikymmenä on saatu aikaan, on taittumassa. Ja minusta tämä myöskin Luonnonvarakeskuksen suuntaan, tutkimuksen suuntaamisessa siitä, että miten me pystytään lisäämään hiilinielun kokoa metsien kasvua lisäämällä, se on valtavan iso tieto koko suomalaiselle yhteiskunnalle, mutta erityisesti suomalaisille metsäomistajille. Viime viikolla puhutaan metsästä seminaarissa, jossa ympäristöministeri Tiilikainen oli puhumassa. Puhuttiin myöskin näistä asioista ja minä oivalsin sen, että meillä on valtavasti työkaluja. Metsäkeskuksen metsänhoitopäällikkö Markku Remes lainasi Luonnonvarakeskuksen tutkija Hannu Hökään kirjallisuustutkimukseen perustuvaa tietoa, että kiertotalouteen perustuva suometsien tuhkalannoitus voisi potentiaalisesti lisätä metsien kasvua 8 miljoonalla kiintokuutiometrillä. Se on enemmän kuin esimerkiksi Finnpulpin uuden biotuotetehtaan suunnitelma Kuopiossa. Puhumattakaan tästä, mitä kuulimme aamulla metsän jalostukseen liittyvistä tekijöistä. Elikkä kannustaisin suomalaista yhteiskuntaa ja Luonnonvarakeskusta keskittymään hyvin vahvasti siihen, miten hiilinieluja voidaan vahvistaa ja miten suomalaisille metsänomistajille, suomalaiselle metsäsektorille luodaan työkaluja siitä, että tämä VMI-tuloksissa nyt näkyvissä oleva hiilinielun ja metsän kasvun lisääntymisen hidastuminen saadaan pysäytetty. Se on suuri ilmastopoliittinen työ. Sitten mä kannustan Luonnonvarakeskusta siihen, että kun eilettäin oli IPCC, kansainvälinen ilmastopaneeli, maailman ykkösuutisena, niin on varsin harmittavaa se, että IPCC:n laskelmissa ei pystytä tällä hetkellä ottamaan huomioon sitä,
mistä aamupäivällä on keskusteltu täällä. Ilmastonmuutos tulee lisäämään merkittävästi riskejä metsätaloudelle, metsän omistajille, ja IPCC:n laskelmat eivät ota tätä lisääntyviä riskejä, katastrofiriskejä, tuuli, lumi, palotuhoista millään lailla huomioon. Meille esitetään lukuja, että kun hiilivarastoa kasvatetaan, niin se on vakio, eli tuhot ei vaikuta siihen. Ja mä toivoisin, että suomalaiset metsäntutkijat, jotka ovat maailman eliittiä, pystyisivät vaikuttamaan myös tähän IPCC:n laskentamalliin niin, että tämänkaltaisia kuvioita, mitä esimerkiksi Kanadassa on tapahtunut tämän havununnan ja metsäpalojen suhteen, jossa metsiin kerrytetty hiilivarasto romahtaa katastrofien seurauksena, ei sitten tulevissa laskelmissa olisi mukana. Ja tietenkin suhtaudumme erittäin suurella positiivisuudella siihen, että vihdoin tämä suomalainen metsäomistaja 2020 tutkimus on saatu käyntiin. Suomalaisissa metsänomistajissa reilussa 600 000 ihmisessä on suomalainen yhteiskunta pienoiskoossa. Sinne mahtuu koko se variaatio, mitä tämän päivän keskustelussa on metsien käytöstä, metsien riskinhallinnasta tapahtunut. Hieno juttu. Kiitoksia. Kiitoksia Mikko Tiirolalle, ja siellä oli teillä ensimmäinen kysymys. Ole hyvä. Heikki Hassi, SciTech Service Oy. Mun kysymys liittyy sekä tähän metsän kasvuun että sen tuhoherkkyyteen sillä tavoin. Täällä on puhuttu paljon monimuotoisuuden lisäämisestä. Mä tiedän, että on myöskin hyvin paljon ihan lajispesifistä tietoa niin puulajeista kuin tuholaisista kuin muustakin metsäekosysteemiin liittymästä. Mutta tämä monimuotoisuus on tuollainen bulkki suure. Ja kysymys on se, että kuinka hyvin tunnetaan noin lajispesifisellä tasolla, että miten suomalaisten metsien monimuotoisuutta tulisi lisätä, mitä lajeja siellä pitäisi olla, jotta tämä riskialttius pysyisi hallinnassa ja kasvu lisääntyisi. Aloitetaanpa siitä, että metsänomistaja voi päättää jotakin niistä puulajeista. Ja se yhden puulajin metsiköiden kasvattaminen, erityisesti kuusikoiden kasvattaminen, altistaa kaikkein suurimmille riskeille. Siinä on isommat pääomat kysymyksessä, ja kuusta vaivaa kaikki vakavimmat tuholaiset, kuten juurikääpä ja kirjanpaineja. No, sitten monimuotoisuuspulkkina, me puhutaan siis tuhansista lajeista. Ja lajiston lajidiversiteettiin Suomessa vaikuttaa eniten metsien käyttö, se, että metsiä käytetään intensiivisesti ja sinne ei jätetä sitä luontaisen lajiston kaipaamaa resurssia, joka on lahopuu. Ja lahopuun määrän lisääminen lisäisi sinne sienilajeja ja hyönteislajeja. Ja Heli Viiri tuossa aikaisemmassa kommentissa viittasi siihen, että korjaamalla sieltä pois ne lahopuut ja niissä viihtyvät kaikki lajit, niin poistetaan sieltä myöskin niitä tuholaisten luontaisia vihollisia. Niin kirjanpainajan kuin juurikäävänkin kanssa kilpailee luonnosta monet lajit, lahopuusta riippuvaiset lajit, ja metsästä lahopuun määrän vähentäminen lisää näiden tuholaisten niin kuin tilaa kasvaa siellä. Sitten siellä on seuraava kysymys. Ole hyvä. Kiitos. Mun kysymykseni on Korhosen Karille. Me ollaan tietysti odotettu myös näitä tilastoja kieli pitkällä tuolla Luonnonsuojeliitossa. Oletteko koskaan harkinneet, kun tässä puhutaan tästä suurimmasta kestävästä hakkuumäärästä, kun se vaikuttaa aiheuttavan hämmennystä julkisessa keskustelussa ja käytävässä keskustelussa, niin että se muutettaisiin siten, että puhuttaisiin tästä nimenomaan puuntuotannollisesti suurimmasta kestävästä hakkuumäärästä, kun siinä tosiasiassa ei ole otettu huomioon tätä monimuotoisuus- tai ilmastovaikutusta. Se voisi helpottaa käytävää keskustelua. Kiitos.
Joo, kiitoksia kommentista. Varmaan tuossa puheessani käytin aika tasapuolisesti molempia termejä ja pysyin sillä tavalla just tarkalleen siinä aikataulussa, mikä mulle oli annettu. Eli ihan lyhyen vuoksi niin ei tee mieli lisätä joka paikkaan sitä puutuotannollisesti kestävä, kun se alkaa olla sellainen sanahirviö, ja yritin korostaa sitä, että tässä ei ole tämä on yksi vaihtoehtolaskelma. Ja tietysti niissä monimuotoisuustavoitteissa, tai sanotaan näitä luonnonhoitoon liittyviä kestävyystavoitteita, näissä tässäkin laskelmassa on mukana niiltä osin, kun metsiä suojellaan, on suojelupäätökset tehty ja niitä toimenpiteitä, mitä hyvä metsänhoito tällä hetkellä edellyttää normaali metsähoidolta, eli säästöpuitten jättämistä, tärkeiden elinympäristöjen käsittelemättä jättämistä. Siltä osin tietysti nämä muutkin tavoitteet ovat näissä laskelmissa mukana. Ja sitten lopuksi vielä sanon, että me tehdään todellakin myös vaihtoehtoisia laskelmia. Esimerkiksi tämä ympäristökeskuksen kanssa yhdessä tehtävä tutkimus siitä, että miten nämä eri hakkuutasot vaikuttavat näihin monimuotoisuuden kannalta tärkeisiin piirteisiin metsässä ja miten niitä vaikutuksia voitaisiin lieventää. Täällä on seuraava kommentti eturivissä Jarilla. Joo, ihan kommentoin Tiirolan esittämää kannustavaa puheenvuoroa siltä osin, mitä tulee tutkijoiden aktiivisuuteen puuntuotannon tehostamisen tutkimuksessa. Niin meillähän on Lukessa Pohjoisen vihreän biotalouden teemaohjelmassa kestävä biomassan tuotanto yksi isona otsikkona, ja sen puitteissa meillä on useampia hankkeita, joissa tätä tehdään. Ja nimenomaan painopiste siinä puuntuotannon tehostamisen menetelmissä ja tutkimuksessa on se, että miten me voidaan tehdä se kestävästi. Ja tähän niin kuin lähivuosien aktiviteetit kohdistuu, ja nämä tehokkaimmat, nopeimmat kasvun lisäyksen keinot, tiedetään, että ne on metsien lannoitus ja kunnostusojitukset. Ja me tiedetään myöskin, että niihin liittyy tietynlaisia ympäristöriskejä, joiden huomioon ottamiseen me tullaan panostamaan. No sitten vähän laajemmin Luke on ollut aika näyttävässä roolissa, on edelleenkin liittyen tähän kansallisen metsästrategian päivittämiseen. Me ollaan vetämässä tiekarttatyötä, puuntuotannon kestävä lisääminen, jossa hyvin laajan sidosryhmän kanssa muutamassa työpajassa mietitty keinoja, ja tämä raportti on juuri kommenttikierroksella ja valmistumassa, että tässä on sellainen työkalupakki, ei pidä sisällään pelkästään tutkimusta, vaan myöskin sitten käytännön toimijoiden toimenpiteitä tämän asian kestäväksi edistämiseksi. Kiitoksia. Nyt tuli monta yhtä aikaa, mennään tässä nyt järjestyksessä siitä ensimmäinen ja jatketaan sitten taaksepäin. Joo, minun nimi on Jussi Kumpula Metsähallituksesta ja kysymys olisi Kari T. Korhoselle. Onko sulla mitään tietoa siitä, että miten lahopuun määrä kehittynyt tässä VMI-11 VMI-12 tilanteeseen? Että meillähän muistaakseni oli 120 miljoonaa kuutiota lahopuuta siinä edellisellä kierroksella, ja tiedetään, että monimuotoisuuden kannalta lahopuu on varsin merkittävä asia, että miten sen määrä on kehittynyt. Otetaan siihen vastaus. Niin tässä VMI 11 ja tähän mennessä mitattu VMI 12 välillä niin on tapahtunut se kehitys, että Etelä-Suomessa lahopuuston määrä on jatkanut kasvuansa sekä puutuotannon metsissä että suojelualueilla, toki suojelualueilla enemmän kuin puuntuotannon metsissä, ja Pohjois-Suomessa niin sitten ihan vastaavasti niin on vähennystä tapahtunut selkeästi sekä puuntuotannon metsissä että suojelualueilla. Kiitos. Nyt tuli niin monta kättä yhtä aikaa pystyä, että mennään vaikka tässä järjestyksessä. Oliko niin, että Otto oli siellä ja mennään siitä sitten taaksepäin? Joo, kiitos paljon puheenvuorosta edelleen Otto Bruun Luonnonsuojeliitosta. Ehkä ensin tähän Jari Hynnysen kommenttiin, että kunnostusojitukset ja lannoitus, niin tietysti niiden osalta myös nämä ilmastovaikutukset vesistövaikutusten lisäksi on syytä ottaa huomioon. Eli jos muistetaan näiden
näiden metsäojitettujen soiden ilmastovaikutus historiallisesti, niin tämä suometsätalouden ilmastovaikutus kääntyy vähän päälailleen. Ja nyt tässä ajassa, kun tiedetään ilmastonmuutoksen uhasta, niin varmaan tämä uhka otetaan huomioon näitä toimenpiteitä suunniteltaessa hyvin tarkasti. Sitten mitä liittyy Mikko Tiirolan kommenttiin näihin IPCC-tuloksista, niin IPCC:hän aika tarkkaankin itse asiassa huomioi tämän, huomioiden, että kyse on globaalista raportista eikä Suomea koskevasta kysymyksestä. Eli boreaalisia metsiä käsitellään siinä aika laajasti, ja siinä huomioidaan esimerkiksi, että jos lämpeneminen ylittää tämän 1,5 asteen, niin boreaaliset metsät etenkin on vaarassa, ja se aiheuttaa, että jos lämpeneminen kiihtyy, niin sitten boreaaliset metsät voi aiheuttaa lisää päästöjä just tämmöisten metsätuhojen vuoksi. Eli tässä suhteessa toivoisin, että suomalaiset metsänomistajat ja ympäristönsuojelijat löytäisi toisensa ja lähtisi päättäväisesti torjumaan ilmastonmuutosta sen sijaan, että esitetään, että IPCC ei ole tätä huomioitu, koska ne hyödyt näyttää tältä osin niin kuin molemminpuoliselta. Ja tässä suhteessa IPCC:n viesti siitä, että metsät on kenties paras ja turvallisin kasvatettava hiilivarasto erittäin tärkeällä lyhyellä mittakaavalla, niin on varmaan syytä ottaa vakavasti. Ja ehkä Lukelle tässä yhteydessä kysymys, että miten, kun puhutaan siitä, että mihin puuta jatkossa kasvatetaan ja miten metsien hoito näihin vaikuttaa, niin miten tämä ilmastovaikutus otettaisiin huomioon siinä, että minkälaista puutuotantoa ja metsäteollisuutta jatkossa Suomeen halutaan kasvattaa ja pyritään kasvattamaan. Että miten nämä vaikutukset saataisiin näkyväksi. Kiitos. Kiitos. Ja kuka haluaa vastata sieltä? Nousi käsi pystyyn. Saadaanko mikrofoni sinne? Ja siellä oli sitten jo seuraava kysymys valmiina. Kiitos tuosta kysymyksestä. Vastaan sitä metsänhoitopuolesta. Meidän luonnonvarakeskuksessa on uusi hanke, joka pureutuu nimenomaan näiden turvemaiden metsän kasvatusketjuihin ja niiden kestävyyteen. Suomessa Suomen kasvihuonekaasupäästöistä 10% tulee turvemaa pelloilta, jossa siis turvekerroksen kasvihuonekaasupäästöt on se ongelma ja niitä pyritään rajoittamaan. Samalla tavalla suometsissä turvekerroksesta tulee kasvihuonekaasupäästöjä ja me yritetään löytää semmoisia metsänkasvatusketjuja, jossa nämä maaperän päästöt pienentyisivät. Ja siinä tutkimushankkeessa tutkitaan sekä kasvihuonekaasupäästöjä että puuston kehitystä ja puuston kasvatuksen taloudellista kannattavuutta. Ja toki, kun kehitetään metsän kasvatusketjuja, niin me tarkastellaan kokonaiskestävyyttä. Ja muutenkin tavoitteena, siis kokonaisuudessaan, mitä tutkimus tekee, niin on tuottaa työkaluja ja ratkaisuja siihen, että meidän metsätalous olisi kokonaiskestävää. Ja tuossa kritisoitiin termiä tämän puun tuotannollisesti suurimmat kestävät hakkuut, niin samoilla työkaluilla, joita tätä niin kuin lasketaan, niin toki niitä kehitetään niin, että meillä olisi siellä myöskin ne muut ekosysteemipalvelut mukana. Ja tämä ilmastovaikutukset hiilitaseiden osalta on. Ja marjastatoja pystytään ennustamaan siis sillä samalla työkalulla, jolla tuotetaan laskelmat siitä, että mitkä on meidän hakkuumahdollisuuksia, niin tavoitteena on se, että me pystytään raportoimaan myöskin, mitkä on vaikutukset muihin ekosysteemipalveluihin, hiilensidontaa, marjasatoihin, biodiversiteettiindekseihin, mahdollisesti virkistyksiin ja riista-arvoihin, mutta on siis käynnissä olevaa työtä. Kiitos. Sitten oli teillä siellä seuraava kysymys. Joo, edelleen tähän suurimpaan kestävään, eli tosiaan Reimani Helena Suomen metsäkeskuksesta. Minusta tämä suurin kestävä on tosi hieno ja yksi näitä suomalaisen metsätalouden hienoja juttuja. Ja ajatus siitä, että tosiaan nämä metsävarat säilyy tuleville sukupuolelle ja sukupolville. Mä olen ymmärtänyt, että ajassa se on kehittynyt koko ajan. Minunkin aikana sinne on tullut tätä rajoitettua puun käyttöä ja erilaisia luontoasioita. Ja ymmärsin näin, että myös tässä KMS25, siellä oli jo ilmastovähennys 10 miljoonaa mottia. Eli aika paljon on vähennetty niitä. Kari, kerrotko, että se ei musta ihan ole oikein, jos ajatellaan, että se on se puun tuotannollinen maksimi, niin paljon luontoasiaa ja ilmastoasiakin yritetty huomioida ja tulee myös jatkossa kehittymään. No niin, kiitoksia Helena. Joo, totta.
jos otetaan nyt vaikka se suojelupinta-alan kehittyminen Suomessa, niin onhan se ollut aikamoinen kehitys 70-luvulta lähtien, mitä suojelun pinta-ala on kehittynyt Suomessa, erityisesti Pohjois-Suomessa, että Etelä-Suomessa nyt on, ollaan tosiaan vielä siellä 4% metsämaasta. Metsähoito käytännöissä on tapahtunut isoja muutoksia, on tullut näitä elinympäristöjä, jotka jätetään käsittelemättä ja jätetään lahopuuta uudistusaloille, ja uudistusaloilla näkyy selkeästi, että sinne jätetään myös muuta puuta. Että 90-luvun lopussa, kun tämä metsälaki muuttui, niin heti samalla oikeastaan seuraavassa inventoinnissa heti näkyy, että avohakkuualojen puusto on moninkertaistunut. Kaikista näistä muutoksista huolimatta, niin jokaisessa inventoinnissa, kun me on laskettu näitä kestäviä hakkuumahdollisuuksia, puutuotannollisesti kestäviä hakkuumahdollisuuksia, niin ne mahdollisuudet ovat nousseet. Ja riippumatta siitä, että on tullut näitä rajoituksia. Se, miksi nämä mahdollisuudet ovat nousseet, niin johtuu yksinkertaisesti siitä, että niitä hakkuumahdollisuuksia, mitä me raportoidaan suurimpina kestävinä, niin niitä ei käytetä juuri missään täysmääräisesti. Että nyt oli nähty, että muutamana viime vuonna on tuossa keskisessä kaakkoisessa Suomessa käytetty. Ja tästä on aiheutunut se, että ne suurimmat kestävät, puutuotannollisesti kestävät hakkuumahdollisuudet ovat lisääntyneet jatkuvasti tässä 60-luvulta lähtien. Kiitos. Me ollaan menty jo hieman lounasajasta yli, mutta otetaan nyt ainakin vielä tämä seuraava kysymys. Ja jos tulee vielä lisää, niin mahdollisuus vaikka otetaan vielä vähän tästä lounasajasta nipistetään, mutta tässä on sen verran hyviä kysymyksiä. Ole hyvä. Joo, Anu Islander Metsäteollisuus ry:stä. Kari T. Korhoselle kysymys. Vuotuinen kasvu olisi 107 miljoonaa vuodessa, mukaan lukien suojelualueet, niin mikä on sitten puuntuotannollisella metsämaalla se kasvuluku? Sitä ei nyt ihan tarkkaan ottaen tästä aineistosta ja tällä menetelmällä ole laskettu, mutta jos sanon, että se on 100 miljoonaa kuutiometriä vuodessa, niin tuskin se miljoonaa kuutiometriä enempää siinä heittää. Täällä oli seuraava kysymys. Taitaa olla kolmas rivi siellä. Joo, Marja Kokkonen ministeriöstä luonnonvaraosastolta. Kommentoisin, mä ensiksi ajattelin, että otan kysymyksen tai kommentin sitten, kun on Aleksi Mäkelin esitys, mutta nyt jo kovasti tämä keskustelu tässä nostaa tätä ilmastovaikutusta. Eli ottaisin esille sen, että tämä teknistaloudellinen kestävä hakkuumäärä, niin se ei ole ollut metsäpolitiikan tavoitteena enää pitkään aikaa. Ja juuri kun Katja Matvenen nosti esille tämän kansallisen metsästrategian tarkistuksen, niin tässäkin keskustelussa niin olemme korostaneet sitä, että puhumme siitä 80 miljoonasta vuoteen 2025 tavoitteena. Ja nämä luvut nyt, mitä tänään tässä nähtiin, niin tukivat tätä tavoitetta ja tätä keskustelua kyllä vahvasti. Eli silloin, kun tämä tavoite asetettiin, niin silloin puhuttiin, että kasvuluvut olivat alle ja kestävät hakkuulaskelmatkin olivat alle niiden lukuja, mitä lukee nyt tässä esitti. Mutta pohjaksi jo tuleviin keskusteluihin ja kun kuunnellaan noita seuraavia alustuksia, niin tämä mieleen. Täällä oli sitten Johanalla puheenvuoropyyntö. Niin mä kommentoisin nyt Otolle vielä siitä, että metsät on paras hiilivarasto lyhyellä ajalla, mutta mä haastan meitä nyt Suomessa kehittämään koko metsäbiotaloudelle nyt niitä lisäarvotuotteita. Me ollaan korvaamassa fossiilisia raaka-aineita metsäpohjaisilla tuotteilla. Save the oceans, muovit pois merestä. Eli siis meillä on nyt kansallinen haaste, eli miten me saadaan kestävästi kasvua lisää ja saadaan samalla lisäarvollisia tuotteita. Eli me taistellaan fossiilisia raaka-aineita vastaan näillä metsätuotteilla. Ja tässä me pystytään yhdistämään yhteistyön avulla yhdessä enemmän tekemään kansallisesti todella hyviä asioita. Onko lisää kysymyksiä, kommentteja vai lopetetaanko tällä erää näihin uploadeihin ja siirrytään lounaalle? Sille tuli uploadit, eli syömään siis. Ja jatketaan sitten tasan 13.30.